Kaasujen tilan yhtälö popcornien avulla. Kootaan työhön tarvittavat välineet ja aineet. Punnitaan paperinpala ja otetaan lukema muistiin. Laitetaan paperinpalan päälle kuivat maisinjyvät ja otetaan lukema muistiin. Pipetoidaan 10 ml mittalasiin 5 ml vettä. Kaadetaan maisinjyvät mittalasiin ja otetaan lukema ylös. Kaadetaan vesi varovasti pois ja kuivataan jyvät. Lisätään noin 2 ml ruokaöljyä ja maisinjyvät 100 ml Erlenmeyer-pulloon. Punnitaan Erlenmeyer-pullo, jossa on maisinjyvät ja öljy ja merkitään massa muistiin. Suojataan pullo alumiinifoliolla siten, että nähdään osa jyvistä. Laitetaan Erlenmeyer-pullo kolmijalan päällä olevalle kuumennusverkolle ja kiinnitetään pullo kouralla statiiviin niin, että alumiini hipoo kuumennusverkkoa. Näin sytytät kaasupolttimen turvallisesti. Kuumennetaan Erlenmeyer-pulloa varovasti kaasuliekillä liikuttelemalla liekkiä tasaisesti pullon pohjan alla. Jos pullon suulle tiivistyy vettä, kuumennetaan varovaisesti, jotta vesi höyrystyisi pois. Lopetetaan kuumennus heti, kun jyvät ovat haljenneet. Varo polttamasta niitä. Jäähdytetään Erlenmeyer-pullo ja poistetaan alumiinifolio. Punnitaan pullon ja popcornien yhteismassa. Imeytä ylijäänyt öljy paperiin. Jätteet voi hävittää tavalliseen roskiin.